Miten sun nimiasia laita? Ai, mikä nimiasia? Niin, että ottaako Annukka sun sukunimen vai pitääkö omansa? Miten sä voit tukea sellaista naisen orjuuttamiseen perustuvaa instituutiota niin kuin avioliitto? Miks et sä voi vaan sanoa, että minä olen Kinnunen? Sä oot aina ollut Kinnunen. Mikäs tämä valtaistuin tässä näin? Saisiko palvelua? Lenkkimakkaraa, kiitos. Selkänoja menee ihan kokonaan makuasentoon. Niin kuin väkisin makuasentoonkin saa sitten. No mitä Janne, ootko pornoa katsellut? Onks miesten runkkuringit ihan pelkkä myytti? Naisena ja ihmisenä tiedän tämän. Todellakin. Ai. Että vaan pelkkä nimi ei sillä ole mitään merkitystä.